Din Djarin saa tietonsa, että Tatooinilla on nähty mandalorialainen. Niinpä hän ja vauva Yoda palaavat hiekkaplaneetalle. Tämä toinen mandalorialaishariskaan pukeutunut mies ei kuitenkaan ole miltä näyttää. Saavuttaakseen tavoitteensa Din Djarin joutuu liittoutumaan miehen kanssa ja johtamaan taistelua valtavaa hiekkaohikeanetta vastaan. Ensin reaktioni, kun aloitin jakson katsomisen, oli puhdas lapsenomainen ilo. Olin vaan aivan innoissani siitä, että saan taas katsoa uutta Star Warsia. Eli periaatteessa olin jo mukana ennen kuin jakso pääsi kunnolla vauhtiin. Siinä vain on jotain mieltä nostattavaa, kun näkee taas Din Djarin ja vauva Yodan vaeltavan Ludwig Göranssonin sävellysten tahtiin. Kuten jo aivan ensimmäisessä arvostelustani sanoin, musiikki ei ole vahvuuksiani, mutta tätä sarjaa katsoessani huomioni kiinnittyy siihen väkisinkin. Ludwig Göransson pistää taas parastaan tuoden uutta energiaa ensimmäisestä kaudesta tuttuun soundtrackiin. Erityisen mielenpainuva oli kohtaus, jossa Din Djarin saapuu Mos Pelgon kylään. Musiikki yksinkertaistuu, supistuu ehkä vain yhteen soittimeen ja myös hidastuu hiukan. Yhdistettynä kuvaan pienestä kylästä aavikon keskellä, tunnelma on kuin suoraan länkkärileffasta. Tuntui kuin seuraisin jotain mielettömän eeppistä tarinaa kylään saapuvasta soturista. Jakso alkaa kunnon rytinällä. Heti alkuun saamme nauttia Din Djarinin taistelutaidosta kuin muistutuksena siitä, millaista badass toimintafiguuria seuraammekaan. Taistelukohtauksessa oli vauhtia ja energiaa ja sitä rakastamaani selkeyttä unohtamatta. Uusia aseita tai tekniikoita ei välttämättä näy, mutta tarkoitus onkin tuoda katsojat takaisin nyt tuttuun Mandalorianin maailmaan. Valtaosa katsojista on kuitenkin saanut odottaa tätä jaksoa melkein vuoden. Jakson kohokohta on suuri taistelu valtavaa hiekkalohikärryttä vastaan. Saamme jälleen nähdä Din Djarinin johtavan joukon kyläläisiä isompaa uhkaa vastaan. Tällä kertaa tosin apuna on myös toinen Mando-hariskan käyttäjä ja heimo Tuskenin ratsastaja. On mahtavaa nähdä tämän joukon käyvän tätä hirviötä vastaan yhdessä ja käyttämään kaikenlaisia metodeita sen kukistamiseen. Taistelun suuruutta kuvaamaan jakson kuvasuhde muuttuu. Tekniset termit on mulla vähän hukassa, mutta käytännössä kuvan ylä- ja alalaitojen mustat palkit katoavat ja kuva täyttää koko televisioruudun. Aluksi tämä tuntui vähän erikoiselta, koska olin jo niin vahvasti tottunut sarjan normaaliin kuvasuhteeseen. Mutta tämä muutos auttoi antamaan tapahtumille lisää painon tunnetta. Ennen kaikkea se korosti hiekkalohikärmeen kokoa. Tavallaan uusi kuvasuhde implikoi, että näin valtava otus ei edes mahdu sarjan normaaliin kuvakokoon. Taistelussa itsessään mielenpainuvinta oli varmaan nähdä Din Djarin ja hänen uusi kaverinsa lentämässä rakettireppuillaan. Lentävän ihmisen kuvaus on usein suosikkiasioitani fantasia-elokuvissa ja rakettireppu tietenkin vehje, josta jokainen on lapsuudessaan haaveillut. On ihmeellistä nähdä, miten tämä lentäminen saadaan kuvattua niin, että siitä syntyvä painovoimaa uhmaava tunne saadaan välittymään katsojille. Jakson on ohjannut sarjan showrunneri Jon Favreau, joka on myös ohjannut 2 ensimmäistä Iron Man-elokuvaa. En tiedä, onko kohtausten toteutuksessa mitään samaa, mutta Din Djarinin lennossa oli samaa fiilistä kuin Iron Manin ensimmäisessä lennossa. Se oli oikeastaan mielikuvituksen riemujuhlaa. Sarjan fanipalvelu iski tällä kertaa silmiin vahvemmin kuin koskaan. Syy lienee siinä, että olen vastikään katsonut Disney Plusasta The Mandalorianin teosta kertovan dokumenttisarjan. Jaksossa näkyy muun muassa A New Hope-leffasta tuttu droidi ja fanien rakastama jäätelökone. Eihän tämä haitallista ole, mutta tuntuu vähän sellaiselta silmädiskulta kameralle. Kannustan muuten katsomaan kyseisen dokkarisarjan, se on aivan huipputekijä itsessään. Kuten sanottu, jaksossa tavataan toinen mandalorialaishariskaa käyttävä hahmo. En spoila hahmon henkilöllisyyttä ennen kuin vasta videon lopulta löytyvästä spoileriosiosta. Hahmo on kiva lisä sarjan maailmaan, jos nyt ei kuitenkaan räjähtänyt tajuntaani millään lailla. Silmiin pisti kuitenkin tapa, jolla hänen taustasta kerrottiin. Jakso pysähtyy hetkeksi hänen ja Din Djarinin matkatessa kiitureillaan, kun tämä mies alkaa kertoa tarinaansa. Tätä on toki kuvattu takaumilla, mutta rehellisesti täysin luonnolliselta tarinankerronnalta se ei tuntunut. Se rikkoi vähän immersiota, melkein kuin hahmo olisi kääntynyt katsomaan kameraa ja todennut, mutta tehän ette tiedäkään kuka minä olen. Minäpä kerron. Ei se tätä jaksoa pilaa ja on toki mielenkiintoista kuulla. Toteutus ei vain ollut tällä kertaa sieltä sulavimmasta päästä. Aiemmin mainitsinkin jo, että Tuskenin ratsastajat eli hiekkaväki tekevät paluun tässä jaksossa. Jo ensimmäisen kauden 5. jakson arvostelussa puhuin, miten tärkeää fiktiivistenkin alkuperäiskansojen kuvaus on mediassa, joten sitä on turha tässä toistaa sen kun katsotte videon linkistä. Tässä jaksossa perehdytään hiukan lisää heihin ja heidän suhteisiinsa muihin paikallisten kanssa. Näemme esimerkiksi heidän tarjoavan omaa juomansa jakson uudelle hahmolle sekä miten he hoitavat ratsujaan. Samalla myös näytetään, miten moukkamaisesti muut Tatooinen asukkaat heihin suhtautuvat. Jakso auttaa jälleen näyttämään Tuskenin ratsastajat oikeina ihmisinä enemmän kuin pelkkinä kiljuvina raakalaisina. Täysin ongelmatonta kuvaus ei kuitenkaan ole. Yhdenkään Tuskenin ratsastajan nimeä ei kerrota, eikä kukaan heistä erotu yksilönä persoonallaan. Vaikka heitä siis inhimillistetään kansana, heitä pidetään yhä monoliittisena massana. Lisää panostusta olisi voitu laittaa heidän erottamiseensa yksilöinä,
jotta ne kaikki on samanlaisia ajatuksesta päästäisiin eroon. Din Djarin toimii ikään kuin neutraalina neuvottelijana Tuskenin ratsastajien ja Mos Pelgon kyläläisten välillä. Pidin tästä sinänsä, koska se näyttää päähenkilömme kokeneen ja avarakatseisen puoleen. En kuitenkaan välittänyt sentrisestä näkökulmasta, jonka hän tilanteeseen toi. Molemmissa puolissa on vikaa, tuntuu nykymaailmassa heikolta sanomalta, kun jaksossa olisi kuitenkin ollut tilaisuus ottaa vahvasti kantaa alkuperäiskansojen puolesta. Mutta no, mä oon tietenkin vain yksi valkoinen ukkeli ja mä en ole oikea ihminen näistä asioista päättämään. Mutta kai se on silti hyvä, että mä yritän herätellä näitä ajatuksia. Olen jo aiemmin sanonut, että toivon myös tämän toisen kauden pitävän ensimmäiseltä kaudelta tutun episodimaisen rakenteen. Tämä tokan kauden avausjakso tuntuu implikoivan, että saan toivomani. Jakso toimii hyvin yksittäisenä Din Djarin seikkailuna. Toki se vie laajempaa juonta hiukan eteenpäin, mutta painopiste on jälleen itsenäisessä tarinassa. Olen tästä todella iloinen, sillä se kerta kun Din Djarin tappeli hiekkalohikäärmeen kanssa ei muuten välttämättä mahtuisi tarinaan mukaan. The Mandalorian jakso The Marshal on oiva aloitus uudelle kaudelle. Jakson toiminta on riemastuttavaa ja tunnelma jo ykköskaudelta taattua länkkärisamurai Star Warsia. Tuskin maltan odottaa seuraavaa jaksoa. Ennen spoileriosuutta muistutan, että painakaa sitä tykkää-nappia, tilaa-nappia ja jättäkää niitä positiivisia ja rohkaisevia kommentteja. Erityiskiitokset Amilille ja Leolle, jotka ovat jo niitä jättäneetkin. Lyhyt spoileriosuus lopputekstin jälkeen, rakkautta ja kunnioitusta kaikille. No, Mando Harniskaa käyttävä kaveri oli siis Cobb Vanth, roolissa Timothy Olyphant, cowboy-tyylinen kaveri, joka osti Harniskan Jaavoilta. Tätä mä toivoinkin ja olin koko jakson iloinen siitä, että Boba Fett on kuollut ja saadaan tutustua uuteen hahmoon. Ja sitten jakson vikakuva onkin paljastus Din Djarin ja stalkkaavasta Boba Fettistä. En väitä, etteikö ensimmäinen reaktio niin olisi ollut hiukan pettynyt. Boba Fett toimii paremmin mielestäni kuolleena, jolloin sen fanit voi pitää sen päässään makeana kovismiehenä ja mä voin pitää sen looseritonttuna. Mutta keskitytään siihen, mitä jaksossa saatiin, ei siihen, mitä siitä olisi haluttu. Toki jakso ei varmistanut sitä, että kyseessä on Boba Fett, mutta on vaikea kuvitella, että Temuera Morrison esittäisi ketään muuta, joka olisi Tatooinilla kovia kokeneen näköisenä. Joka tapauksessa, nyt kun Boba Fettin paluu on tosiasia, olen sen valmis hyväksymään. Oletan, että hän varmaan lähtee Din Djarinin perään saadakseen Harniskansa takaisin. Kaikesta huolimatta kohtaamisesta voi tulla mielenkiintoinen ja voi olla hauskaa, jos päähenkilöillämme on taas yksi vihollinen jahtaamassa heitä. Luotan yhä Favreuun ja muihin sarjan tekijöihin ja odotan kuitenkin innolla, mihin Boba Fett lopulta päätyy. Ekstra annos rakkautta ja kunnioitusta tähän asti katsoneille.